Tällainen on majatalolähde. Lähde Ystävät ry:n pitämä majatalo. Täällä käy paljon suomalaisia. Varsinkin lehtimajan juhlan aikaa ja muuta. Tuolla on teknologiakeskus, teknologian kehittämiskeskus tuossa. Ja tuolla on, tuolta sitten näkyy joku stadioni. Noin. Ja kallioit ja kukkuloit täällä on myöskin. Ja on hienot, katsotaas tossa. Tää on tosi, tää nurkkaus on tästä niinku kaikkein hienoimman näköinen, kun vielä niinku on ikkunat tonne ylös asti. Vähän tietysti nuhjus, et noi ikkunat tossa. Näin, ja on niinku, täällä on parhaimmillaan 20 majoitustilat ja tuolla, ja sitten tuolla on vielä kolmas kerros, siellä on perhehuone, missä me oltiin, ja sitten pieni puutarha. Näin, ja vain, sano kaikille hei. Hei hei. Sara ja Miltsu, mitä tykkäätte tästä paikasta? Ja muita, koska että ne ei varastu mielellä. Niin. Nyt tultiin tuolta tänne puutarhan haudalle. Tässä sanotaan, että tämä puutarha on säilytetty kristittyjen pyhänä paikkana, koska monet uskovat sen mahdollisesti olleen Joosef Arimatialaisen puutarha, jonne Jeesus ristiinnaulitsemisen jälkeen haudattiin. Ja nyt me kävellään tästä Kolkatalle. Ja tuota, ja meikkaa senssi, että se olisi juuri tässä paikassa, koska ei ollut enää kauheasti aikaa siinä viimeisellä hetkellä, ennen kuin alkoi suuri sapatti. Niin, että oltaisiin tuotu sitten Jeesuksen ruumis hautaan. Eli oli kiire, eikä se voinut olla pitkä se matka, joten sen on oltava täällä aika lähettyville. Ja nyt sitten mennään ihmettelemään, että missä se Golgata on. Tää sanoo, että tässä olisi niinku Skull Hill, lukee tuossa. Mitä sä kuvaat? Muistoja. Jumaracha. Eikö se jumara? Onks tää niinku se? Tässä tuo on se. Tuossa se alkuperäinen. Mä näkisin sen niinku tossa. Niin. Mutta sitten kun katsoo täältä, niin se on tuolla huipulla ollut. Niin se on sinne pystytetty, että kaikki näkee. Ja joo, mutta mun mielestä mä oon mennyt tonne bussivarikolle ja sieltä tekee mun mielestä vielä paremmin. Koska tästä mä en erottu.
Niin nyt mä erotan kyllä itse asiassa sen vähän niinku pääkallon on taas. Anteeksi. Se on tietysti ajan kuluessa ja ne autunut tuonne. Niin. Se on nyt kolkata. Mä kiskin täältä ne tehtyn myös. Tässä on niinku linja-autoasema samalla ja tonne yläpuolelle sitten siellä oli niinku risti ollut. Tuossa on kaupungin muurit. Ollaan muurien ulkopuolella. Ja tässä on nyt sitten Golgata. Ja tuolla ylhäällä supposedly sitten tuolla. Siellä oli risti. Ristillä useampikin kaveri, mutta keskimmäisenä Jeesus. Ja tässä on Johanneksen evankeliumista siinä, että miten Pilatus. Se on arabian. Tämmönen paikka ja sitten tuolta mistä me tultiin, niin siellä on tämä arimatialaisen sitten Garden Tomb ja mennään seuraavaksi katsoa sitä. Vai mitä? Mimmonen paikka? Miksi me ei mennä sinne? Sinne ei nyt pääse. Entäs maksetaan 100? No. Ei sillä satasella oikein sinne lennä, kun se, ei se sua sinne lennätä. 50 ja sitten teet niistä siivet ja sillä. Niin. Niin. Tässä on ollut lähde. Tästä näkyy, tämä on ollut se systeemi. Joo. Siellä on vieläkin vähän vettä. No niin. Onko tässäkin vielä joku lähde siellä? Joo, siinä on kaivo. Onko? Mikä se on? Vesi juttu. Se on kaivo. On se kaivo. Tää on kaivo. Niin kuin puutarhassa pitää olla kaivo, kun muuten ei pysty kastelemaan juttuja. Tuossa on tuo, kun näette tuon laukun. Me tästä lähdetään tuonne. Exit Only lukee, tuossa pitää tuolta puolelta mennä. Tomb. Tästä mennään tomb. Arimatialaisen valmistama puutarhan hauta. Ja hauta on tyhjä, halleluja. Jeesus on ylös noussut. Siellä ei ollut ketään, kävin itse varmistamassa.
siellä se hauta on. Ollaan juutalaiskorttelissa. Sapatin aikaan on hiljaista.